tulee siihen, että kumpi on tärkeämpää EUlle, kunnioittaa demokratiaa ja sitä, että Britannia on äänestänyt kunnioittaa vapaakauppaa, joka sekin on ollut EUlle tärkeää, vai se, että lähdetään ikään kuin suojelemaan poliittisia instituutioita, ettei joku muu tekisi samaa liikettä kuin Britannia. Tämä on ihan mahdollinen tie, että lähdetään tälle rankaisupolitiikalle ja silloin kyllä käy huonosti. Mäkin näkisin, että tässä on nyt hyvin tärkeää, että EU ottaa sen arvojohtajuusaseman ja eettisen johtajan aseman, että näyttää, että ei mennä rankaisemaan, vaan pyritään oikeasti löytämään hyviä ratkaisuja, ei ainoastaan Briteille, vaan koko EUlle, ja samalla niin kuin, istutaan alas ja pohdiskellaan, että miltä EU näyttää tulevaisuudessa, koska näitä liikkeitä, mitä nyt nähdään ympäri Eurooppaa, niin niitä ei kannata ohittaa, vaan ottaa vakavasti ja keskustella siitä, että miltä millaisen Euroopan haluamme rakentaa ihan niin kuin koko maailman talouden näkökulmasta. Nimenomaan, että pitää tehdä yhdessä nämä ratkaisut, eikä niin, että on muutama klikki, jotka päättävät siitä. Murretaan se EUn uskottavuuden, jos Britannia siitä eroaa? Ei se kokonaan, mutta kyllähän se iso kolaus on, mutta mä yhä edelleen sitä, että se reaktio, niin kuin ehkä tässä olla, eli miten tästä mennään eteenpäin. Että on mahdollista ottaa tämä tämmöisenä kylmänä suihkuna, jonka jälkeen sanotaan, että hei, nyt me lähdetään oikeasti yhdessä eteenpäin. Hyvä. Käydään tässä kohtaa ihan pienellä katkolla ja jatketaan aiheesta sen jälkeen.